noita jaksa noita joululauluja. Petteri Punakuono on jouluyösen. Joo se nyt kumma. Helvetti, eletään marraskuuta ja pelkkiä joululauluja. No niin joo, tässä tulee. No niin, nyt sitä ollaan sitten ihan helvetin kännissä, tai sit sulla ei oo korttia ollenkaan. Ajoit nimittäin siihen malliin. Tuollahan jäi ihmisiä allekin vittu. Ei oo siitä kyse, ei oo missään nimessä siitä kyse. Vaan mistä? No ku vittu! Täältä tulee pelkkiä joululauluja ja sitten kun mä yritän sitä vaihtaa, niin se ei vaihu millään. Vittu! No kyllä mä sen... Vittu, ne joululaulut on kyllä ihan perseestä. Pistä Radio Rock. Joo, sieltä tulee. Hyvä. Joo, okei, joo. Ei pidätä toi, kun toi makoilee tuolla kesken tien. Oli vittu. Okei, joo.